yritetään osoittaa toisille ihmisille, että katsokaa nyt kuinka hyvä mä oon. Kyllä mä ansaitsen hyväksynnän. Katsokaa kuinka hyvä mä oon. Katsokaa kuinka hyvin mä osaan nää jutut. Ja me yritetään ansaita toisilta ihmisiltä sitä rakkautta ja hyväksyntää. Mutta on olemassa yksi persoona, yksi ihana henkilö, joka rakastaa meitä just sellaisena kuin me ollaan. Hän ei vaadi sulta mitään. Sun ei tarvitse suorittaa hänelle mitään, vaan sä oot hänelle rakas ja tärkeä ja arvokas ja korvaamaton just sellaisena kuin sä oot. Ja tää henkilö on Jeesus. Meidän ihana Jumala, joka rakastaa meitä kaikkia. Hän tuli kuolemaan meidän puolesta, että me saatais meidän väärät teot, katseet, sanat ja ajatukset kaikki anteeksi. Me ei tarvitse esittää Jumalalle yhtään mitään, eikä me voida esittää. Jumala tuntee meidän kaikki sydämen, meidän ajatukset ja mitä meidän sydämessä liittyy. Ja sä et voi vetää mitään verhoa sun ja Jumalan välille. Jumala näkee ja tuntee sun. Jumala näkee ne kaikki sun kysymykset, kaikki sun kiinni, kaikki sun uskallisuus, kaikki ne antaa. Ja Jumala rakastaa sua just sellaisena, kun sä oot. Ja sä et voi ansaita Jumalan rakkautta, sä voi ansaita Jumalan hyväksyntää, vaan se kuuluu sulle jo. Koko rahkia ja potti on valmiina, sitä ottaa sitä vastakaan. Ja monesti ajatellaan juuri, että uskovien elämässä, että tylsää, että pitää vaan käydä kirjoittaa ja vanhoja lauluja. Mutta oikeasti, elämä Jeesuksen kanssa, elämä Jumalan yhteydessä, se on jotain ihanaa. Saa olla oma itsensä, sun ei tarvitse yrittää yhtään mitään. Sä saat vaan olla ja sua rakastetaan. Sellaisena, kun sä olet.